moi! Se on Emsku Saima tässä. Ei ku... Vitsi. Siis... Uusi päivitys. Uusi Ben. Vitsi, mä haluan... Noin. Niin, moi! Se on Gamer008 tässä. Mä vaihoin mun nimeä. Ja nyt me pelataan... mikä toi onkaan... Agariota, niin tietysti, kiitti. Ja tässä on mun 2 kaveria. Niin. Mä en esittele niitä, mä en jaksa. Hello! Oh, no. Okei, me katsotaan äkkiä mikä juttu täällä on niinku. Oho! Kattokaa, tulkaa kattoo! Mitä? Kattokaa mikä päivitys, joku tämmönen. Mitä vitsiä? What? No en mä pysty sitä! Karp. Näyttää ihan tyhmältä. Katsotaan. Ovata potion. Common potion, niin tietysti aina toi tyhmä potion. Näin tyhmää kamaa. No. Mä saan päivittää ton kohta. Jes, ja nyt aloitetaan tälleen. Vähän mennään sinne syömään noita jäböjä. Niin tietysti. Niin, hei mä oon vaihtanut mun nimeä Gamer008 eilen. Kun tuli semmonen mieli vaan. Kuka toi? Oi, boss! Me ei haluta, että boss syö meidät. Oi vitsi, tuolla oli niin paljon massaa. Me kutsu tänne Niklas. Niin. Clash Royale! Joo, noi pelaa sitten Clash Royale, me pelataan sillä aikaa tätä. Meidän hyvää Agariota. Ui vitsi, täällä donataan paljon. Et oo tosissas. Hitsi, toi musiikki kuuluu sitten niin huonosti tässä. Mitä? Mä niin sain massaa paljon. Vitsi. Toi musiikki on niin tylsä. No. Oho, siellä on joku tyyppi. Tylsää. Mä en taju mitä musiikkia te laitatte tohon. Mut jotakin. Mä oon oppinut nyt laittaa tämän jutun. Että näette mun naama. Ei! Vitsi! Te näette mun naama tästä niin. Että nyt te saatte nähdä naamani. Onpas ihmeellistä. Ei vitsi. Naama ei tyt kurtsai mut. Täällä on Temo. Niin onkin. Ai onko? On. Niin onkin. Ai onko? Koska mä halusin teidät ottaa halteen. Vitsi. Ei. Turk söi toisen Kattokaa, tossa oli tiimaajat Turk ja Turk. Minä en halua kuolla. Jos mä ei laittaa sitä. Nyt kato. Pekka 5 visu. Mikä on Pekka 5 visu? Ei enää. Pekka 5 visu on huono. Laitetaan Skearmi hämäyksessä noita kohtia. Mut niin mä oon saanut tosi hyvän kortin Clash Royalessa. Ja se on toi Ice Wizard. Niin, mä voin näyttää sitä jossain vaiheessa, mut en nyt. Sopiiko? Koska... Ei vaan nyt, joko? Please. Please. No! No! No!
Mä niin jään tänne kuulemaan. Jees. Pitää vaan muistaa, että mä en laita skedeaa. Mä en laita. Oh, joku iso pyytää näin pientä tiimaamaan. No, nyt tehdään taas jotain. Mä tos nyt mitään. Oi vitsi, ei. Joo. Anteeksi, kuinka nopea tämä oli? Matsi. Okei, no. Tossa olisi tullut just mun nopein. 2 visuja. Oho, Vielä on. mun sormi on ollut tossa edessä aika paljon. No okei. Vitsi, mä sain Oi vitsi! Vitsi, mä olin niin hyvä oikeesti. Ei kiitos. Yes. Mikä toi ääni oli? Joo, visaat tosiaan. Siis, Silver chest! Vitsi. Miten mä sain silver chestin noin nopeasti? no se on silleen, kato päivistä kiinni, milloin sä saat minkä chestin. No miten Niin. mä sain tänään Superman? Se oli eilen kyllä vielä. Ai mikä? Ai mikä oli eilen? Ai mikä oli eilen? Ivan sai eilen Super Magical chestin. Niin. Eilen jokainen tyyppi, joka oli 8 oli saanut sen. Mut Noa ei pelannut samaan aikaan kuin Ivan sitä peliä. Mitä sä Mä jo laittaa sen ragen tonne? Okka. Mä muistan ne kaikki. Tää video on jo ollut aika pitkään. Tai noin. 7 minä jonkun verran. 7 minä 30 sekkaa jo. Oh, joku tyyppi vahingossa antoi mulle. Mä en tajuu vaan mikä on visu. Vigel. I'm sorry, mä en tullut häiritsemään tota tyyppiä. Ei, mä laitoin Pekan tonne ja... Minä en tullut häiritsemään sinua. Minä en tullut sinuakaan häiritsemään. Niin, se laittaa tietysti se Mirro. En halua häiritä teitä. Yes. Selvisin. What does this happen to? Mitä sä sanot, jos vaikka pelaattaa näin Mitä sä sanot, jos mä voitan tän? Et mitään. Kato, niillä OP-hyökkäys. Pekka, 3 Wizardia, 2 Witchia ja 2 Pekkaa. Vähän OP. Tuolla on 4 Pekka. Mulla on 3. Kato, 1, 3. 1. Kato, mä voitan. Vitsi, mä kuolin taas. Magical Denta. Mistä te puhutte oikeesti? Hitsi, mä en oo... Okei. Vielä tällä, jos 1 Super Magical Chestin ja 2 Magical. Otetaan yksi tämmönen. Jos sä ostat tän. Ja siis jos sä ostat tän. Ei voi, kun mun tietää näin. Se on sama kuin sä ostaisit tän. Ei naurata. 999. Oi! Oi! 999. 1200. Plus. Nyt on hyvä tyyli. Joten vähän OP. Nyt on hyvä. Nyt ei ole hyvä. Ei vitsi! No kaikki epikit kaikki freeze. Ja tun... Ja X-Power.
ja tornado. Ja kaikkea muuta hölmöä tavaraa. Onks sulla guartsit? On tietenkin. Millä saat? Onko se 7? On, mä oon ollut. Mä oon niin tyhmä, mä oon 6. No, ulkoisen. En mä sitä enää pelaakaan, mä asti Clash Royale. Onko sulla aina kommunista ollut Ei vitsi, mitä? Mä irrotin tosta. No niin. On. Ai sä et puhu mulle. Joo, mä oon ihan oikeesti. Ai tosissas. Ai sä et puhukaan mulle. En tiedä. Toi. Mitä? Mä menin niiden mukana sinne. Ehkä se hidas. No en mä mitään hidastanut. Mä pääsin telearvista. Siellä on bowleri. Ehtiikö ei? Onks joku uusi päivitys, että 2vs2? Oikeesti kertokaa mulle. On tullut. Onko? 2vs2. Onko? No, kato. 1vs1. No vitsi, kiitti niinku. Mä luulin, että sä puhuit äsken. Mä luulin äsken, että sä puhuit jossain 1v1. Mutta aina on sellainen päivitys on ollut. Ei se ollut mitään päivitys. Ei vitsi, toi GS selvis. Nyt siinä kuuluisi joku hitsin hyvä musiikki. Mut muistakaa tää mun ensimmäinen kerta, kun mulla on semmonen kanava, minkä nimi on... Wait, Hei, anta. Ajattelkaa, jonkun kanavan nimi. Where Make. Tiedättekö te se? Onko se kanavan nimi? No ei, kun se musiikki. Tiedättekö te se? Joo. Se on niin hyvä. Mä ihmettelen. No, ei se ole mikään paras. Ei niin, mitä mä semmoisesta sanoin. Se on ihan paras musa. No niin, kato kuin OP. Where? Ei vitsi. Miten se on ihan OP? Tälläkin on iso. Hitsi, toi oli hyvä toi minijäbä tossa. Kiitti. No en mä sulle sanonut. En mä sulle sanonut tätä. Ai. Se tulee sekava matsi oikeesti. Ja se on video. Kato. Siis jos tää olisi ollut vielä sadeviikko, niin katopa en mä olisi vettänyt. Sori, kun mä en oo tehnyt näitä videoita, kun mä oon ollut vähän kipeä, eikä en oo muistanut tehdä niitä videoita, niin sori. Tää saa sitten olla jonkun verran kestävä video. Ui! Vitsi, mä pelästyin. Hitsi. Hi. Ai joo, niin tietysti. Kommopoti on. Jos on tosiaan raukeasti, niin voi tulla. Ai saatko? Benku on yhden voiton päässä 8 areenaa. Miltä kuulostaa Elmeri? Joo, sehän putosiks sä? Joo, mutta siis Kiva. Ai joo, niin sä sanoitkin. Mä muista. ei nyt siitä laittaa se yksi kertaa. Niin verran siinä ei ole mitään järkeä. Tai jos ei sanottiin sen kauan. Miksi mä pidän tota sormea tossa? Se kesti silti 6,4. Mistä tää tyyppi sai noin paljon pisteitä? Tää dekki vai tää? No kato, no mä päätellään me kaksi tämän päätellään, että vasikko seuraavalla. Vähän neuvoa tuo tekee.
mulla on Megaminion, mulla on Guardsit, mulla on Elite-patsut, mulla on Farmerit tietenkin, mulla on Three Musketeersit, vaan 3 Oi vitsi, mä sain paljon siitä pisteitä. We, ätsimeikke. We, ätsimeikke. We, ätsimeikke. Mut oikeesti, jos ne tyypit... Oikeesti... What the... What? Pitää vaihtaa skiniä. Ei oo pakko. No pitää. Vai on? Eiku mun pitää siis. Mä näytän ihan hyvältä. No joo, jempi tukka kuin mulla. Niin. Tää on hyvä. Mä pelottelen tyyppejä. Miten? Phantom. Joku on. Oikeesti. Minkä challenge? Joku on. No Phantom. Panteri Phantom. Phantom Panther. Oh my god, tää oli OP. Guardsit. Guardsit. Mikä oikeesti sanotteko niitä? Guardsit. Sanotaanko se oikeesti niin? Ei vitsi. Voit sä vetää mut takas? Putosiks se just? Oikeesti. Mitä? Sä oot ollut 17 minaa tässä. No niin. Asun kotona. Joo. No niin. Mitä sinä? Eikö siis, miten sä oot tippunut 17 tässä minuutissa asti niinku? Nyt katsokaa se vittu. Yes. Ei, siellä witchi seisoo. Mä haluaisin laittaa niin se on. Witch. Skelearmi niinku vähän niinku voittaa oikeesti ton visan. Vitsi, miksi mä en puolittaudu tohon? Miksi mä oon niin tyhmä enkä puolittaudu? Nyt mä laitan edes ohjelmaa. En mä silti jaksa. Älkää sitten vähän ihmettelkö, jos toi sormi tulee tohon. Okei. Sä nyt niinku rupesit puhumaan. No kun mun sormi tulee tohon silleen. Mä hävin. Saanko minä sen? En. No luuletko sinä, että minä annan sille palloja, hä? Noin. Tää on ihan OP siinä. Vedät sä näkää tonne sun nieluun. Hyi. Wisu. Ja sit wisu. Wisu. Ja sit wisu. Siis asunkin. Vitsi, auttakaa. Ei saa. Laita se tonne taakse. Noin. Tulihan se. Olisit laittanut sen taakse, sä olisit saanut enemmän eliksiä Noin. ja puolustaa. Tämä on minun pikku apuri. Et ole tosissasi. Tuossa lukee kommunsoida. Tiimaako tuo hänen kanssa? Noniin. Ysileva. Paikka on paha paikka. Tää nimi on Lolla. Okka. Saanko mä ton? En. Tossa. Älä sano vettä. Mulla on 41 ruutua siitä. Okei, tää paikka on maailman pahin paikka. Mä en halua olla enää täällä. Mä en halua olla täällä. Äkkiä
mieli laittaa Pekka Visu Witch Goblin. Se olisi niinku OP. Mä ihmettelen miksi mä en pysty, koska mulla on vasta Ei vitsi! toi Wizard ja Pekka. Vitsi, mä oon kuolemassa! Kentällä. Pekka ja Wizard vasta kentällä. Onks se näin ressun kentällä? Jee! Nyt tällä ei ole enää mitään hyvää puolustusta tohon skele. No! No! Ei! Mä tiedän mitä toi tekee. Vitsin tyymät tyypit tässä. Tohon läpi. Nää Agaria-tyypit on niin tyhmiä. Mulla on 1213 loppuu ja mä oon 8 rännätteestä. Niin? Okei. Opponet ei No niin, jatketaan. Mikä mun ilme oli? Okei, jatketaan. Ja jos mä voitan tämän tässä voitas. Legend Team. Vaan 200. Joku. Oo! No, okei. Voidaanhan me tiimaa. Ainahan sitä voi toivoa. Ei! No! Jos sä voitat 3 battleä, Please! Nastulle. Ykkösen Wizard teki 500 damagea. Tällä tyypillä. Sen takia tää voitti. Nyt ei olisi hyvä aika kuolla. Pilas koko matsin. What? Mikä vitsi lagi? Tää laki oli mun puolella. Mä laitoin 7 Barsut. Mä laitoin 7 ton snapin Barsut. ja se oli laittanut ton Barsut. ja se oli laittanut Barsut. ei se oli laittanut Barsut. ei se Barsut. oli laittanut Toi tappoi mut. 7 minion Ostin Inkan vanhan bonjon. Tietääkö kukaan mikä on Inkan? Oi. Oi joo. Ouch! Mitä mä katoin teihin sitten? Tiedätkö mitä Alvara? Mä kuolin just kun mä katoin teihin ja tässä on joku iso tyyppi vaan edessä. Mä teen uuden Kolemi. Tämä kolemi ei jaksa kantaa mitään kolemia. Sitten mulla on Grider myös. Ai jaa. Ja vielä joku. 50-tonninen golemi. Mikä maksaa 5. Jes mä voitin tän. 2-1. Thanks. Good game. Good game, dude. Good game. Tää voi ottaa... 33! Oh my god, tosi ihmeellistä. Mut voit sä nyt näyttää sen teki mulle? Tai järkeä. Vai sitten? No. Vain sulla rahaa alkaa. Ja vaikka tohon tekkiin, koska ei toi oo nyt. Ei tossa tulekaan mikään kuten tekki. Mä kattoo sun äänipäin. Se on kyllä training. Tosin säppi. Haluatko sä golemtekin? Ihan sama, kunhan se on toimiva dekki. Koko. Mä testaan tätä sitten training. Okay. Niinku ihan täysin. Sorry. Ei mitään. I'm sorry.
Ai viinaa, haluatko viinaa? No selvä. Okei. Kokeile jotain dekkiä. Okei. Saanko vai? Oho. Ei oo varmaan mikään sun oikee dekki. Tää on Oho. Vitsi, mä en saanut niitä syötyä! Sulla 11 prossaa. Oh my god, mä laitan se kohdalla. Kaksi legendaria. Vitsi, mua ärsyttää nuo isommat tyypit. Hitsi, mun peppuun sattuu jo, kun mä oon istunut tässä niin kauan. Visu. Ai, vidu. Ei pääse. Ei tosiaankaan vielä ainakaan. Auta! Sitten Nam. Okei, niin se on ärsyttävä. Oh no. Mä testaan. Au, mun peppu, ai. Joo, nyt helpotti. Yes. Tästä ehkä tulee ihan hyvä. Massaglitsi. Jonkun nimi oli Massaglitz. Et? Oh. Ei! Mitä? Toimisiko tää? Vitsi. Mielenkiintoinen dekkeis vaan. On. Testaat Rainbow nyt. Ja mulla on 3.3. Ja nyt saa vaan 3.3. Niin. Sen takia tää vaikuttaa. Ei! Nope. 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 No. No. Ai minkä? Miksi? Miksi? Et sä haluisit, että mä olisin. Miksi? Oi vitsi, tää on oikeesti hyvä dekki. Miksi? No okei, ehkä tällä dekki. Koska Inferno Dragon Megaminion toi... Mikä tää on? Miksi? Inferno Dragon Megaminion Ballu on hyvä. Miksi? Inferno Dragon Ballu. Miksi? Fire Spirit tekee ihan sikadamaa. Miksi? Oi vitsit, mä en edes huomannut, että tätä ihan saa. Okei, kato Rekt. Kyllä että R. Ai vitsi, oliks toi niin huono tyyppi, ettei toi... Mä en just Mä ehdin just laittaa. Mut sit kato tää hyökkäys, tää on ihan OP, mä tiedän tän. Niin. Kato, tää on oikeesti ihan OP hyökkäys. Kato nyt. Mä en tee mitään. Suosittelen käyttämään. Jos sä vaihdat joskus sun dekkiä. Mitä? Tää vaan kaatu. No, mene takas. Ota. Mä testaan. Pystyy Oh no. Oikeesti, älä oo tässä enää. Oi vitsi, mä kuolen täällä. Joskus se koittaa vielä. Mut kato vaikka. Tää on Ivan Gamer 2. Tää on se huonompi proffa ja kato. Mikäs tää on? Ei, kun oikeesti. Clash of Clansissa. Ai Valhound. No mulla on. Eikä Oh. mulla. Oikeesti. Joo. Voisin ostaa 2 kertaa sulla Witchiin. Eikö se ole paras kortti? Mikä on paras? Siis Clash of Clansissa. Over. Onko? Kyllä. Anteeksi, ei oo vaan toi. Mä voin koittaa vetää sut takas sen
Vaan mutta oota hetki. Pitää tehdä yksi juttu. Kaivaa mun pekut lapurista. Eli niinku tästä. Tästä sori. Sori, mä menin jo battleen. Mutta ei se haittaa. Voi vitsi. Ottakaa hetki. Voi. Kattokaa kuin iso mä Hei, oon. säkin pelaat Slitherioa. Saa mä pelaa sitä. Yes. Mä oon hyvä siinä. Katsotaan mitä tulee. Laitetaan nimeksi Benjamin. Sulla ei oo vielä lenkkaa. No mä teen sulle ylivoimaisesti lenkkaa. Hitsi, mulla on paljon pisteitä. Ton ansiota. Katsotaan paljon mä saan ekalla tävästyä. Ei. 199. Mä laitan sun dekkin balluun. Ei. Ei saa haittaa. Okei. Se näyttää. Jes, mä trollaan tässä tyyppejä. Ei siksi tässä on toulasta ei. Joku tää ei kuulosta. Ei mitään. Mitä sä sanoit, että koitan epualle? Tenkko, miksi ei tuu matseihin? No sunnuntaina. Ai miten niin? Sunnuntaina matsit. Ei kun niin, anteeksi, vaan me kaksi tuvat sinne. Niinku meidän luokkalaisista. Mä en ymmärrä miksi niinku. Se on 08 kaikille. Mulla meni 07 joten. Oi vitsi, mulla on paljon pisteitä. Tän tyypin nimi on Rip Prince. Mä oon ihan OP siis Slitheriossa, mutta nyt mä vaan en oo sanonut muuta kuin 5. Ei kun 500 anteeksi. I'm sorry. Miksi sä laulat? Okei, no. Mä halusin... Ei, kiitos. Mä halusin... sun lenka on 6 tonnia. Oho. Hyvä. Tiedätkö mikä mun on? Ei vitsi! Älä huuda. 8 tonnia, No! 75. Ei! Ei! Mitä mä tein? Sori kun mä huudan oikeesti. Mitä mä tein? I'm sorry. Mitä mä tein? Mä tapoin mun tyypin. Sain tonnin. Ja kuolin heti. Musko pois, mä oon ihan sama. Mulla on se setä. Sulla on maksullinen geo, mä voin vetää sen. Ei. Mut sä voit koittaa vetää niitä. Rolling Sky, tässä mä oon hyvä. Okei. Oot sä vetänyt ykköstä? On. Okay. Paljon sulla on kakkosessa? En mä muista jotain 70 jotain. 70. Toi nuoho on se. Seiskaareilla on näitä vaikeita. Nyt sä tää vetää kakkoa.
tässä ei tarvitse tehdä mitään. Tää niin. Sulla on 3 palloa, hyvä. Laita vaikka hommit. Niin, on mulla 3 goblin barrelikin. Miten mä menen aina tuolta ohi niinku? Joskus mä oon päässyt yli 78. Anteeksi mitä? Kato Penkku, äsken toi ei toiminut. Ei no nyt toimii. Tossa. Ei sun tarvii katsoa, koska sulla on matsi. Et oo muuten tosissaan. Siis. En mä jaksa pelata. Mitä tästä? Tässä. Otan tuollaisia ihmeellisiä. Eli tollasia, mitä ne. Ota nyt se onkin. Vaikka puhe. Ja sitten ei toimi. Hyvä toi. Joskus se toimii, joskus ei. Kato. GG Rock. GG Rock. Ei sitten, en mä sitä lasketa. Se on mun kölkö tokos. Sitä saa vasta. Mutta sit, kun mä oon vetänyt tänne. Onks toi sun? Miksi sä oot pro? Ja tossa lukee pro team. Jes. Oo! No! No kun toi tiima on mukaan. Sen mä testaan Mondia. Mondi on oikeesti vaikea. Oh. Sinne kaikki. This is my min! Mikä tääkin on? On niinku kaikki hyvät pelit. Shadow Fight 2. Toi on mun yksi lempipeleistä. Voin näyttää mitä siitä tehdään. Mä tiedän kyllä. Joo, Se on mä voin näyttää kun pro siinä. Mä olin pro siinä. Ellei mun pitää aloittaa sellaista, kun mä sain mitään. Joo, pitää. Se on reload. Vai vaan reload. Elmeri, pelataan Disney Infinity. Joo, kohta oota. Mä katsoo sun pelit. Elmeri, muista toi on video. Mä ammun tolle. Syö se nyt. En näe. Se auttaa mua. Kato nyt kuin hyvästi se... Hyvä. Oho. No se haluskin, että mulle käy näin. Hui että ei ollut tappaa. Tiedätkö kuinka kivalta toi tuntuu niinku tuolla YouTubessa, kun joku vaan tekee sitä. Mulla ei oo räkää olla. Toi haluu tappaa mut. Mitä toi haluu tappaa mut? Sama kattoo.
sun pelit. No niin hienoja, kauniit pelejä. Helppi! Auttakaa! No! What is this happened to me? Mitä? Eli on aina tolleen. Eli on Okei, me lopetetaan tää video tähän. Se oli Gamer008 ja mun 2 kaveria. Moi moi! Mikä?